Tässä on autonrengas, jota hyväksi käytän tässä pilkkomisessa katselemissa niitä oksia on. Ja sen mukaan sitten pelikon näitä. Here I have a worn out tire which I will use while I'm splitting with the lever axe. And here are a lot of branches as well. So there won't be any problem. You'll see later. Ladon näitä puita tähän nyt näin väljästi autonrenkaaseen. Ja sitten pilkkoon. En suinkaan lyö oksan kohtaa, vaan pyrin jättämään oksat omaksi pilkkeeksi. I do not hit into the branch. I leave the branches as an own split. And I start here on the side. Here's the branch, and I hit first here. So. Alright. No niin. Tässä sitä pilkettä nyt tuli sitten. Tällä lailla. No problems. Otetaanpa tuosta toinen. Siinä on oksan kohta. Otan tuosta sivusta ensin pilkkeen pois. Tuosta otan toisen kohdan. Näin. Ja tuon jos vielä haluan pienemmäksi, niin lyön tosta. So it goes, no problems. Tässä on oksa ja tässä on oksa. Aloitan tuosta sivusta. Ensimmäinen pieni oksa, ei pulmaa. Tuosta. Jälleen katsotaan. Tässä on nyt oksa tuossa kohtaa ja jätän sen omaksi pilkkeeksi. Osuma tarkkuuteen näin. Siinä on nyt se. Ja sitten tuosta. No niin, tällä lailla. Enpä nähnyt juurikaan pulmia oksassa. I didn't see any problems with the branches. Let's take the next one. Oksia. Näin. Otetaan ensin tästä sivusta. Ja oksa jää jälleen omaksi pilkkeeksi. Näin. Vaan näin pitkällä. Tuosta kohtaa. Noin. Jäljellä tällainen könttyrä. Koitamme tuosta. Siitä lähti pieni lohko. Vääntöä niin paljon, että se katkaisi sen. Ja tuosta. Tällaisia oksantappeja ei kannata tietystikään jättää puihin mitä pilkkoa, koska ne paljon enemmän sitten tilaa varastoitaessa. And so on. Maybe my English speaking friends could see in the pictures how it goes. My English is not that good that I could explain perfectly all the techniques, but you will learn it later.